Tervepä terve liikkuja. Se on Personal Trainer Arttu Pakkanen, morjesta. Puhutaan vähän kehonpainoharjoittelusta. Haluaisin tuoda tämän puhua teille tästä. Se on tärkeää nyt kehonpainoharjoittelu on siksi hyvä muun muassa, että se paino kulkee aina meidän mukana. Mennään myös sitten mökille saareen ynnä muuta. Aina se kulkee mukana. Ja lihashan ja keho ei ymmärrä sitä. Onko meillä painot? Tehdäänkö me painoa vastaan töitä vai ei? Otetaan esimerkiksi toi pistolikyykky tai leuaveto. Kummatkin todella haastavia liikkeitä monelle. Moni saa pistolikyykystä 0-16 toistoa aikaa, joka menee maksimivoimaharjoittelun puolelle, mikä tarkoittaa sitten sitä, että se maksimaalinen, kehon maksimaalinen kyky tuottaa voimaa, eli raavoiman kasvatus. Jos me tehdään, saadaan 15 kehon painokyykyllä, pistolikyykyllä, yhden jalan kyykyllä, niin se vastaisi sitä, että me tehtäisiin painoilla sama homma. Eli keho ei näin pysty erottelemaan näitä kahta toisista. Mutta se on se, että tehdään se sinne väsymiseen asti, että se on samankaltainen treeni. No toinen asia, mihin kehon paljon harjoittelu soveltuu todella hyvin, on nämä räjähtävän voiman asiat. Eli kaikenlaiset erilaiset hypyt, nämä hypyt, loikat, nopeat liikkeet. Eli saadaan sitten suorituskyky ylös. Näiden kahden komponentin yhdistelmällä saat kaikista parhaimman voiman ja suorituskykyn tuottokyvyn. Sitten jos palataan vielä tuohon pistoolikyykkyyn. Monelle toi kyykky tai yhden jalan kyykky on hankalaa sen takia, että me istutaan paljon. Muun muassa nilkas ja lonkas tulee kireyksi. Jos pureudutaan tuohon nilkkaan, niin sittenhän kun pikkuhiljaa yritetään mennä erilaisilla sopivan liikemalleilla sitä kohti, niin pikkuhiljaa liikkuvuus alkaa kasvaa, alkaa joustoa tulee ja otetaan vielä tukiharjoitteita siihen mukaan. Pääset pikkuhiljaa ihan huomaamatta kasvatat sun liikkuvuutta ja jopa säilytät sen ilman mitään erillistä liikkuvuus kehonhuoltotyötä. Yksi parhaimmista kehonhuollon jutuista onkin tällainen lihaskuntoharjoittelu, kun se on järkevästi suunniteltu. Jos sun pääsääntöinen tavoite on sitten taas lihasmassan kasvatus, niin tämä ei ole välttämättä sun juttu, vaikkakin jos katsoo näitä street workoutteja, onpa vaikea sana. Eli se on tällainen kehonpainoharjoittelun erillinen muoto, missä hypitään tangoilla. Vähän tällaista telinen voimistelutyyli. Niin heillä on kyllä hyvä kroppa, mutta he hakevat enemmän sit suoristuvasta tehoa, sit maksimaalista tehoa. Että pystytään hyppää nopeasti volttiin ja tangolla heittää kieppiä ja sun muuta. Eli suoritustehon kanssa. Sitten yhteenvetona muutama pointti, mitä tässä. Eli voiman tuotto, nopeusvoiman tuotto, liikkuvuus. Niihin soveltuu kehonpainoharjoittelu. Eli voidaan sanoa, että kehonpainoharjoittelu todellakin on tehokasta. Kun löydät vaan, kun sulla on vaan tavoitteet, että sä haluat näitä suorittaa. Kyllä sanoisin, että jokaisen näitä kannattaisi tehdä. Hei, mutta se alhaalla on linkki mun nettisivulle, tsekkaa sieltä lisää juttuja. Ja nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit tän. Se on morjesta.